Klockan 9:30 gick startskottet. On vappu ohi ja toukokuu, kiilat Ruotsimaa perälle rantautuu. Menestysaavet on jätetty historiaan, silti kansa kokoontuu torilla. Viestin avaa Pentti isoinen markkuinen, sitten Ville nimensä mukaan iloinen. Perkele, nyt joku unohtuu välistä, tällä kertaa tarvittiinkin meikäläistä. Mitä näistä tulen kyllä jos kysytään, Crespo joutuu longalle tietämättään. Vaihtopuomilla Toivola vitu tai Crespoa näy saa harjoittaa. Harmaita hiuksia, kun pääsee matkaan, aamu on jo valoisa. Osa jengistä ammunee nakoisaa. Sinises paidas loppu suora runno. Kyllä, se on Veijo, iso junno. Ja miesten ensimmäinen väliaikaraski on tuossa 3,1 kilometrin kohdalla. Käden pitäisi saada sinne aivan minä hetkenä hyvänsä. Hieman ollaan jo tavoiteaikoja jäljessä. Oi joi, ja nyt tulee ensimmäinen joukkue. Se on numero 303 ja Kemi on kiilat. Pentti Isomarkko on noussut sieltä takarivistä kärkeen. Heti perään sitten monia ennakkosuosikin joukkueita, mutta on tämä kyllä aikamoinen yllätys. Kemi on kiilat kärjessä. Lyhyt putkiosuus on monosen, se on läski ja etenee kävellen. Sijoitus tippuu monta kymmentä pykälä, tai sit se vetää hyvin ja kaikki on ymmällään. Kasille lähteekin Matias Vanhanen, Peter Piilin haiseva painajainen. Maalissa ottaa nestemäinen palkinto, metsään kato Olli Pekka Laakio. Alkaa keuliin maraton kunnossa, munnossa juo kalja voimien tunnossa. Kun löydän Kvarnin kauneimman naisen, lähestyy hahmo Olli Okevesalaisen. Kiila ankkuri sähkö sinkitty, urheilujuoma on tarpeeksi litkitty. Lopulta eksymme matkalla laivaan, humppapaari tekee paskasta taivaan. Ja nyt lähestytään sitten tiiumilla 2012 loppuratkaisuja. GPS:n mukaan sekä Paimion Rasti että yllättäjäjoukkue Kemion kiilat ovat aivan yhdessä. Ja tämä menee kyllä todella suurella todennäköisyydellä nyt loppukirikamppailuksia. Kannattaa suunnata katse tuonne viimeisen rastin suuntaan. Ja sieltä näkyy, nyt näkyy Paimion Rasti vie lehkaa. Markus Lindekvist on sieltä tulossa. Ja Olli Vesalainen aivan perässä. Ja siitä pitää leimat vielä. Ja nyt sitten lähdetään. Olli Vesalainen menee ohi. Markus Lindekvist tää kun tikku paskaa, kun Olli Vesalainen alkaa kirimään. Tämä on sellainen Lasse Virenin lanseerama raju hurmioitunut kiri. Olli Vesalainen, mies se näytä urheilijoita, mutta mies kulkee kuin hullu. Huutava peura, mikä ei ole nyt edes mikään oikea sanonta, mutta aivan sama. Kemion kiilat ottaa tiiumilla 2012 voiton. Aivan uskomaton yllätys ollut tämä. Ei tämä ole enää mikään tiiumilla, tämä on kiilamiila. Ota uudestaan, nyt mä oon ihan...